Hi guys, welcome back to the channel. So we are going to be reacting on Kumeli today, Romance Saga. Let's check this out. Don't forget to like, comment, share, drop your thoughts on the comment section, right? So without wasting much of your time, let's check this out. Meiltä on paljon kyselty, mitä kuuluu noille kahdelle sympaattiselle tyttöselle, eli Satulle ja Tuijalle. Kohta tiedämme, mutta olkaapa tarkkana. Tässä saattaa jälleen piillä katsoja kysymyksen ydin. Satu ja Tuija, kuuleeko keittiö? Täällä Fabio! Tuija? Joo. Mistä ne jätkät on kotosi? Koskista. Mistä? Valkeakoskelta. Siellä sukkotreffipalvelussa sanottiin, että tietokone on valinnut just meille sopivat kundit. Minkähän alan miehiä ne on? Ne on jotain sähkömiehiä, varmaan insinöörejä. Pasi ja Kimmo. Pasi ja Kimmo? Pasi? Voi veljet, hei, pussi on vartipasta asemalla, mun on pakko lähteä nyt. Mä ensin kyllä rupee Miika siksi hommiin. They play their characters so well back then. En kuulla treffeille anneta ikinä! Se pois mulla on mondeot. Mut mä oon vähän eri juttu. Joo, vähän viileä, kun aurinko paistaa. Moikka! Hei! Nimimerkillä Kamasutra! Ei nyt rouva varmaan sekoittaa kyllä. Neiti! Oletteko te ne? Ei, unohda. Tää se Kamasutra. Tuija! Toi on Kimmo ja mä oon Pasi. Onks sulla auto? Mä oon aivan jäässä. Oon. Mennään jo. No joo. Pakkisato. Hetki! Kajo! Tullaan! Tullaan! Ihan pieni hetki! Moi! Tässä on Kimmo. Moi! Onko vessa missä? Lentää laatta helposti. Why is the guy dressed that way? Ja tässä on Pasi. Tämähän on hieno paikka. Kiitos. Onko teillä luokaa? Joo, meillä olisi paketti poloneeseen ja valkkaria. Joo. Ei näy kyllä mitään insinöörejä ole. Ne on roudareita! Kimmo on Juisen roudari sulla, mutta catwalkissa heviä! Ai jaa! Pasi on nähnyt Frederikin linnatuulessa. Aha! Hei! No, hei terve! Ottakaa pojat toi kengät pois! Ei tää lähde. Pakkereista ihan paska. The guys are dressed with crop top. No! Pasi! Sulla on tosi paksu tukka. Eihän oo. Ota nyt Kimmo ruokaa, kun Satu on tehnyt. En mä mitään pysty syömään. Mulla on niin mieletön kankkure. Ollaanko me vähän epätoivoisia? Ollaan tosi epätoivoisia. Tää on hyvää luokaa. Mm. Hyvä. Pasi? Tykkäätkö sä Pepe Wilberistä? Eh. Ootteko te nähnyt akvaarion rakkauden? No ei. Nouseeko teidän mielestä hakaviikkoon? He went to bring them. They are literally desperate. Ollaanko me täällä koko ilta vai lähdetäänkö me johonkin? Olkaas täällä vaan. Pasi, haluaisitko sä tanssia? Kimmo, no. Nouseeko haka? Nousee. Tykkääks sä viinistä? Vee! Kuka jäykkää, alkaa lonkerat loppuu. Haka nousee. Mm-hmm. Nousee, nousee. Satu, mennäänkö makkaliin makoille? Kyllä me voidaan mennä, mutta sun on ihan turha luulla, että mä rupeen sun kanssa mitään sekstailemaan. Mä mitään luule. Niin sä meet! Simmo! Joo! Mä oon makkalissa! Joo! Haluaisitko jotain lantrinkia? Eh, mulla on jääks lonkera. Mun mielestä sä juot vähän liikaa. Eihän juo. Voisitko sä vähentää? Eh. Ees vähän? Ei. Aloita. Pasi! Ota noin silmälasit pois. En mä näe sitten mitään. Satu. Mikä toi on? Tää on MacLight. Tää on jokaisen loutatin pelustyökalu. Oi! Ai! Mitä now she, this one is beginning to imagine things. Wait, and nothing is literally happening. Pasi! Oh! Lähtää nyt meneen täältä! Lähetään vaan. Kun mä oon päässä. Heippa! Heippa, Pasi!
Miehet ovat roponsa ansainneet, mutta nyt katsoja kysymykseen. Mihin voit osallistua kirjoittamalla meille postikortin tai soittamalla numeroon 07000991? Ja kysymyshän kuuluu, tekikö Satu oikein ollessaan Pasin kanssa sillalla? Mikä toi on? Siinä katsoja kysymys ja vastanneiden kesken arvotaan kummeli teepaitoja ja viimeisessä ohjelmassa arvomme kahdelle hengelle viikon matkan, mutta mikä on matkan määrän pääsen tietää vain Ari Zwang! Krakova. Kanada. Kanada. Ai Pasi. Ai Pasi mysiinillä selviää. Millä? Ai doksi mysiinillä. Mitä se on? Mikä? Hei hemmetti. Hei. No mikä sun on? Mulla on purukarjalainen hyppykoppa. Viime viikon katsojakysymyksessä kysyimme, tekikö Satu oikein ollessaan Pasin kanssa sillai? Ehdoton enemmistö teistä, hyvät katsojat, on sitä mieltä, että Satu teki väärin. Mutta nyt menemme katsomaan, mitä mieltä on asiasta Pasi! Sali, mulla on vähän kiilennyt. Kimmo! Kimmo, aloita! No Pasistahan nyt ei saanut tällä kertaa mitään selvää, mutta studiossa meillä ovat Satu ja Tuija. Mitä te olette asiasta mieltä? Jätkät on just tommosia. Mä oon ihan hirveen hämmentynyt tästä kaikesta. Noni! Tossahan se rotto! Selvä! Täältäkö saa niitä kanalan matkoja? Jumat lamite, kumppanen roudari! Nyt pantiin nahkapakotti solmuun! Nyt sitä selkää! Nyt selkää sitä! Monet teistä ovat kyselleet, mitä kuuluu Puukon veljeksille. Me menimme katsomaan ja hyvin hän siellä pyyhkii! Mä ikinä oon Pasin kanssa silleen ollut, että mä tiedä mistä tää kauhean kohu, että kun ilmeisesti lakanoista tuli jotain. Lähdätkö sä ulos illalla? Lähden. Tuija! Onks mulla liikaa menkkiä? Ei kun ihan hyvin, oon paikallas nytte. Paljon sä sanot, että sulla on menkat myöhässä? Yeah, so good guys. Kaksi viikkoa yeah, so good rather. Onkohan sä vähän hosunut? Teetkö sä se raskaustesti? Kuule, ei tässä mitään testejä tarvitse. Kato nyt mun mahaa. Rinnatkin on ihan turvoksissa. Siis pakko naiminen, pakko avioliitto. Et sano noin. Häät on ihania. Niin on. Mennään Pasi kanssa jonnekin syömään ja... Pasi on varannut yökseen sviipin. Ihanaa. Pasi that he's obsessed with. Onks nää sun mielestä kaunis? Näet sä varsinaisesti nyt kaunis on, mutta... Kauhean persoonallisen näköinen. Odota nyt meillä. Horribly unique. Hyvä kun ajoit muuten viikses. Missä ne jätkät on? Täällä. Tahdotko sinä, Pasi, armas Ahola, ottaa tämän Satu Aulikki Rannan lailliseksi aviopuolisoksesi ja rakastaa häntä niin myötä kuin vastoinkäymisissä? Kimmo! Mitä mun piti sanoa? He's even asking for what he's supposed to say. Tahdotko sinä, Satu Aulikki Ranta, ottaa tämän Pasi Armas Aholan lailliseksi aviopuolisoksesi sekä rakastaa häntä niin myötä kuin vastoinkäymisessä? Tahdon! Sormuksen. Julistan teidät mieheksi ja vaimoksi. Ja nyt kun te olette aviopari, te olette niin sanotusti juridisesti yhtä, niin minä pyytäisin, että kävisitte tuolla alakerrassa ja hoitaisitte ne Pasin autovarkauteen liittyvät korvausvaateet sekä ne pari ylinopeussakkoa, jotka siellä on maksamatta. Ei ne mulla, no Kimmo. Ihana päivä! Ei no, vai mitä Kimmo? Alon! Siis mitä? Mennäks me tällä? Tällä. Kimmo ajaa. Toi juoppo ei aja mitään, minä ajan. Why is he staring that way? Pasi, mitä me syödään? Makkalaa. This one is just busy getting drunk. Hyvää luokaa.
En mä mitään syö. Laatta lentää jo justiin. Pasi! Miks tää bussi on koko ajan käynnissä? No taltti likki vai mitäkin mo? Joo. Mennäks me nyt hotelliin? Joo, mennään vakoiseen. Satu! Joo. Mä lähden nyt kotiin. Onnea, ihanaa! Hei, heippa! Pärjääks sä noitten kusipäitten kanssa? Kyllä mä pärjään! Tässä nyt menen täältä! Minkälainen se sviitti on, mihinkä me mennään? Kimmo! He keeps asking the other guy. Kimmo on jäljestänyt. Missä me ollaan? Hei Pasi. No? Mä lähden I-klubille kattoo Kortonkin soittaa. Kello jätkille telmeisit. Joo. Sano niille, että mä menin naimisiin. Joo. Kortonkin jätkät leenaa tällä kämpällä kans. Kai me lähdetään täältä vielä pois. Ei kun me jäädään tän. Me asutaan nyt täällä. Tuu tänne vaikka vakoilemaan. He just dropped my lift. Lankkapäivä. Oh my god. No niin. Älkääs nyt kitiskö, ei tää satu ollenkaan. Tää on ihan rauhallisesti. Niin se on ihminen. Mitä siellä näkyy? Täällä kuulkaa näy yhtään mitään. Ei mitään. No ei kyllä yhtään mitään. Ei mitään! No ei todellakaan. Täällä ei näy yhtään mitään. Ai joo. Paljonkos ne kuukautiset on nyt myöhässä? 2 viikkoa 1 päivä. Ja raskaustesti on tehty? Ei oo tehty. Aha, joo. Ootteko te nyt ollut sukupuoliyhteydessä? Mitä te oikein mua pidätte? Ei tietenkään! Ha! Just niin. Pidättekö te mainosta? So you've no idea why you come in here. Teillä on laktoosi-intoleranssi ja keliakia. Sen takia tää maha on niin turvoksi. Täällä on ilmaa ihan hirveesti. Sen takia se pömpöttää. Kyllä. Täällä on todella paljon ilmaa. Jaa. Ymmärrättekö te? Ymmärrän. No niin. Joo. Saanko mä resepti? Kyllä saatte. Kirjoitan tästä ilmanpoistolääkettä, ulostuslääkettä ja pistän tuota karvanpoistoainetta vielä tuubillisen mukaan. Sitten jos mä saan pyytää yhden asian. Niin. Täällä tosiaan täällä terveyskeskuksessa käy vanhuksia ja lapsia ja oikeasti todella sairaita ihmisiä. No. Niin ei tultaisi pelleileen tämmöisten asioiden kanssa tänne ollenkaan, aikuiset ihmiset. Joo. Niin. Mietitään ensin vähän kotona. Näkemiin. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä eroon. Tämä avioeroprosessihan on yksinkertaisuudessaan karu ja koruton. Missä muuten todistaja Välimäki tällä kertaa on? Kimmo, tuo kusella, mutta kyllä se tän sinne kuulee. Tällä leimaniskulla minä julistan teidän avioliittonne päättyneeksi. Onnea, Satu. Onko se nyt loppu? Kyllä. Pasi, tässä on toi sun sormus. En mä sillä mitään tee. Mä löysin sen valtikan vessasta. This is so funny. Like, you just cannot watch this and not laugh. Like, how? Let me ask you. But he was the one being all pushy, you know. Because the other guy, the passive was really not interested in marriage. It was himself. Oh my god. Imagine. Oh god, this was really, really fun to watch. Thank you so much for sticking around with me. I'll see you guys in my next video. Please like, share the video. Thank you.